Tervepä terve, täällä Finnish Gamer Pro ja nyt skuutataan. Eli tässä videossa varmaan harjoitellaan manuaalia ja tailwhippiä. Eli manuaalia, sitä mä nyt osaan, mutta en kovinkaan hyvin. Ja tailwhippi, sitä ei lainkaan osaa ja sitä tässä kanssa. Joo, ja kuvaajana on Heikki Makkonen 59 tai HM59 X-Stars. Jep, ja Heikki Makkonen 59 tulee myös näkymään näissä videoissa. Joo. Eli ei ihan. Uppista keikkaa. Sinne menee HM59 skuuttikin. Eli muuten mä saan tailwhipin pyöräytettyä, mutta en osaa ländää sitä. Eka video oli vähän pärinöitä, kun kuvaajat oli ihan tuossa Jansku 31, älkää missään nimessä tilatkaa. Älkää huono kanava. Ne vaan pärisee sillä kanavalla. Ja kirjoilee ihan sairaasti. Niin. Huono esimerkki. No niin, eli nyt sitten ollaan Heikki Makkosen 59 taas vuorossa. 91, sori. Kakkoset. Aika nätti. Yritetään hiiliä. Cheat. Okei, eli nyt mä oon aika surkea manuaalissa, että älkää nyt sitten sanoko yritystä on. Elä nyt mitään balettajäbää leiki. Okei, selvä. Kiitos. Frontside-ollia. En osaa. Fail. Frontside-ollia. Vähän. Ei, frontside-ollia on jotenkin vaikea. Se olisi nyt sitten moro. Okei, eli ei vielä lopetutkaan. Vielä loppusäädöt tähän päälle. Eli Satasia tässä. Ja kolmas. no niin, ja nyt se olisi sitten moro. Tilatkaa Heikki Makkonen 5 HM59 X-Stars ja Pro Scooter Finnish Gamer Pro ja Pro Scooter 311. Se olisi nyt moi.